Ja tässä on tämän tehtävän 5 oikea vastaus. Eli meillä on matkavene, jonka hinta on 45 000, mutta se voidaan ostaa myös luotolla siten, että käsiraha on 20% siitä, eli 9 000 euroa, jolloin luottohinnaksi ilman tuosta tehtävässä mainittua perustamismaksua jää 36 000 euroa. Kun se lisätään, se saa 50 euron perustamismaksu, joka siis laskutetaan näissä kuukausierissä, niin luottohinnaksi saadaan silloin 36 150. Luottoaika on 5 vuotta, tekee yhteensä 60 kuukautta. Korko on 7,20% vuodessa, eli 0,6% kuukaudessa. Ja maksufunktiolla lasketaan ensin tuo kuukausierän suuruus normaalisti, jonka jälkeen sinne vielä lisätään tuo 6 euron kuukausittainen tilihoitomaksu, jolloin saadaan, että kuukausierän suuruus on 725,23. Nyt lasketaan seuraavaksi todellinen vuosikorko. Ja mä teen sen tässä kahdella eri tavalla. Ensimmäinen, niin mä käytän korkofunktiota. Ja nyt kauet yhteensä, niitä on 60 000. Yhden erän suuruus, laskettiin tässä, on tuo 725,23. Ja nyt kysytään lainan nykyarvoa. Ja tässä meidän täytyy käyttää tätä luottohinta ilman perustamismaksua, eli tuo 36 000. Koska jos me käytettäisiin tätä luottohintaa, missä perusmaksu on mukana, niin tämä 150 euroa jäisi kokonaan huomioimatta lainan kustannuksia lisäävänä tekijänä. Eli aina todellisessa vuosikorossa, kun me lasketaan, niin me pitää verrata kuukausimaksuja aina halvimpaan mahdolliseen hintaan, mikä meillä on mahdollista saada. Eli tässä tapauksessa se on tuo luottohinta ilman perustamismaksua, ok. Ja nyt unohtui joku, eli mulla jäi se miinusmerkkisenä antamatta se nykyarvo tuolta. Nyt se toimii. Eli nyt todellinen vuosikorko on todellinen kuukausikorko on 0,64%. Eli muutetaan tämä vielä todelliseksi vuosikoroksi sillä kaavalla, joka on annettu. Eli se on 1 plus tämä potenssiin näiden maksukausien määrä vuodessa. Kuukausia tunnetusti on 12 ja tästä vähennetään vielä 1. Niin saadaan, että tämä on tommonen 8,0% on todellinen vuosikorko tälle. Olisi voitu käyttää myös sisäinen piste korkofunktiota, eli annetaan miinusmerkkisenä tuo lainan määrä ja sen jälkeen laitetaan tähän ne kaikki kuukausierät, mitä me maksetaan, eli 725,23. Ja näitä on yhteensä nyt 60 kappaletta, eli 5, 7, 10 näin päin, 3, 6 alaspäin. Ja nyt mulla on tuossa 60 kuukausierää ja voin käyttää sisäinen piste korkofunktiota. Tuolta löytyy. Ja ei tarvitse mitään muuta kuin valitaan nämä tähän. OK. Ja desimaalia lisätään vähän sen. Niin saa täsmälleen sama vastaus kuin tuolla korkofunktiolla. Ja nyt tämä muutettaisiin samalla kaavalla vielä todelliseksi vuosikoroksi. Eli tässä näkee sen, että miten paljon helpompaa tuon pelkän korkofunktion käyttö on silloin, kun maksu pysyy samana koko laina-ajan. Jos tämä laina-aika lainan tai lyhennyksen määrä muuttuisi, niin silloin meidän olisi pakko käyttää tätä sisäinen piste korkofunktiota, koska korkofunktiota ei voitaisi käyttää. Ja tässä on tehtävän 6 ratkaisu. Ja täältä oli jäänyt tehtävän annosta aikamäärä pois, eli tähän ei pystynyt ratkaisemaan ilman sitä. Eli 4 vuotta on ollut oikea ajan. Eli 4 vuoden ajan nettotuotto lisääntyy 80 000 eurolla vuodessa. Eli investointi 250 000, nettotuoton lisäys per vuosi on 80 000, aika 4 vuotta ja lasketaan sisäinen korkokanta. Ja helpoiten se tapahtuu taas tuolla korkofunktiolla. Kausia meillä on 4, yhden erän suuruus on 80 000
ja nykyarvo on se investoinnin määrä, eli 250 000. Ja tässä ei haittaa, antaako erän vai nykyarvon miinusmerkkisenä. Vastaus on joka tapauksessa sama, mutta toinen pitää antaa. Eli jos nyt ei toista anna miinusmerkkisenä, niin tämä ei anna vastausta ollenkaan. Ja näette ihan sama vastaus tässä on kuin äskenkin. OK. Ja desimaali lisää, eli sisäinen korkokanta tälle on 10,7%. Ja sehän tarkoittaa tässä tapauksessa sitä, että jos me on asetettu tuottotavoite, joka on pienempi tai yhtä suuri kuin mikä tämä investoinnin sisäinen korkokanta oikeasti on, niin silloin tämä investointi on kannattava. Ja tässä on sitten viimeisen, eli 7 tehtävä ratkaisu. Ja tällähän meillä on investointi, joka maksaa 170 000. Ja sitten sitä käytetään 6 vuotta, on saatu vuosituotoksi arvioitu 60 000 ja vuotuisiksi kustannuksiksi 20 000 euroa. Eli ensimmäisenä mitä meidän kannattaa tehdä, niin me lasketaan vuotuinen nettotuotto. Yleensä kun lasketaan nettotuotto, niin se helpottaa laskemista, käytännössä lyhentää sitä aika paljon. Eli nyt mitä tehdään, lasketaan näiden nettotuottojen nykyarvo ja verrataan sitä sen jälkeen tuo investointiin. Eli NA-funktiolla menee tämä. Korko on 8%, kausia on 6 ja yhden erän suuruus on nyt tuo 40 000. OK. Eli nettotuottojen nykyarvo on 184 915,19 ja se on suurempi kuin mikä on investointien nykyarvo. Eli tämä investointi on kannattava.